No tänne! Tervehdys, me aiotaan jatkaa Reface. Kyllä, sovelluksen nimi lukee otsikossa. Nyt se on myös mainittu. Tässä se on vielä teille kirjallisena, niin tiedätte, millä nimellä se löytyy. Mä en tiedä, löytyykö sitä kaikille kännyköille. Mutta ideana on siis laittaa minun päästäni julkisten tilalle ja katsoa, mitä kauheuksia sieltä syntyy. Uima! Superhero Hellboy näyttää siltä, että ei hyvältä näytä. Wow. Siitä suloisesta nököhampaasta. Okei, okay, mä tykkään tästä musiikista ihan sikana, mut... I win. Miettikää, että ton näköinen tyyppi tulee vastaan, näyttää nyrkkiä. Naurattaisko sua vai pelottaisko sua? Tyyppi ääneistä ehkä molempia. Suicide Squad. Elokuva on tullut. Onko se ollut hyvä? Mä en uskaltanut käydä vielä katsoa, koska mä en niin digannut sitä ensimmäisestä. Katsotaan, miltä me näytettäis Harley Quinnina. Harley Quinn, nice to meet ya. Sorry. The voices. Oh my! Paris Hilton on ollut mulle hyvin etäinen julkis. Ikuisuuden kunnes! Nyt tuli Netflixiin Paris Hiltonilta semmonen ohjelma, jossa se kokkaapi. Ja mä oon saanut niin uuden käsityksen Paris Hiltonista ja mä elän! Hi, I'm Paris Hilton. Niin oli, se oli koira, mä vannon Kinder. Excuse me! Nää on kauheita siinä mielessä, että kun kattoo noit, niin on silleen, voisiks mä näyttää tolta? Me tarvitaan nyt jotain, joka vie meidät niinku takaisin maan pinnalle. Ja mun mielestä tää on täydellinen Gollum! Klonkku! You serve the master of the stone. Tolta mä näytän, kun mä tuun suihkusta. Mä vannon. Don't take it to him. Precious. Don't take it. Ei vaan oikeesti. Mä oon yhtä kalju, kun mä tuun suihkusta. Mä en oo varma, onko mä vielä refaces kokeillut tätä vanhan kunnon Warrior Princess Xena. Xena. Tää pyöri erityisen paljon telkkarissa, kun mä olin junnu. Badass! Miksi mä näytän tosi ihan penskalta näissä? By the way, viimeis mä kysyin teidän lemppariartisteja, niin nyt mä haluan tietää teidän lempparinäyttelijät. Nyt kun tässä on hyvin paljon näyttelijöitä tällä videolla, niin please kommentoikaa niitä alas. Mä tiedän, että monet teistä kommentoivat Leonardo DiCaprion. Joten otetaan sen kunniaksi Romeo ja Juliet. Romeo ja Julia, mutta mä pistän mun kasvot molempien tilalle. Baby, it's a big dark world. You don't need to know about that. Don't need to know about that. I'll protect you with my life. You don't need to know about that. Don't need to know about that. Tää on niin outoa. Siis näyttää skidiltä. Oi, nyt ei ole näyttelijä, nyt on. Mennään Måneskinin euroviisu Italia-maailmaan. Minua nuoremman miehen tilalle laitetaan nämä kasvot. Tää musiikki ei auta. Ykar näyttää niinku... Tietää, mitä hän tekee. Hän tietää, että ihmiset kuolaa hänen perään. Mun kohdalla toi näyttää, että mä oon vaan niin hämmentynyt ja niin peloissani. Dwayne Rock Johnson! Mä en uskalla, mut tehdään se. Okei, tosi moni oli ehdottanut Voldemorttia.
aiemmilla videoilla. No, mä en löytänyt täältä kuin GIF-muodoissa. Tämän te tarvitte nyt pyhää vettä, kun te näette tämän lopputuloksen. Minä Voldemorttina! Näytän ihan joltain kalalta! Pulp Fiction, oh, haluan. Haluan nähdä minun, oh, femme fataleni. Amazing! Pitäisikö mun leikata? Tasainen otsis takas. Ihana! Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, meillä on Thor. Millainen Thor minusta tulisi? Jake, I see your time in the dungeon, not by your hand. Mä oon niin pahoillani, että mä pilasin tämän. Kommentoi tosiaan alas sun lepparinäyttelijöitä ja toivottavasti en mennyt pilaamaan niitä. Haluan taas sanoa, että kiitoksia, kun katsoit tämän videon. Ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Eli moikka moi!